Kysymys live-kusillakin, mutta se vietiin tällä oikein kädessä. Ja se tehtiin se perusversio niin, että seuraaja kääntyikin hitaammin, käytettiin 2 iskua enemmän siihen käännökseen. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tämä seuraajan päätös, kun otetaan irti, niin voi siihen vaikuttaa ja tekee liian sopeutuu siihen. Samaan kohtaan tehtiin vielä sitten suisikuvastelun askelus. Yes. Ja mitä sitten? Viien käännös. Viien käännös. Sama kuvio, mutta viejä kääntyikin ympäri siinä samalla, kun vei seuraajan käännös. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Otetaan hetki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paino on siis etumaisen kannalla, takimaisen takia. Voi myös tyyntää sisäänmenoa, eli 1, 2, 3, 4. Niin teinkö? Juu, teinkin sen tohon äsken, mutta siis 1, 2, 3, 4, 5, 6.